Ja Jehovan valtakunnalla jatketaan. Käydään suin päin suoraan asiaan, koska sitä on runsaanlaisesti. Hmm, mitä Jumalan valtakunta saa aikaan? Jeesus opetti seuraajiaan rukoilemaan valtakunnan tulemista. Hän tiesi, että maapallon ongelmat eivät ole Jumalan tahto ja että Jumalan valtakunta on ainoa hallitus, joka pystyy korjaamaan ne, mitä Jumalan valtakunta tulee saamaan aikaan. No, tämä on hyvin erilainen paradigma raamatulliseen kristiuskoon verrattuna. Mutta kun se nyt kerran ilmaisee noin, niin sitten on pakko kysyä, että okei, keillä sitten nykypäivän vapaa-evankelisesta on raamatullinen maailmankuva? Jos ihmisillä teettäisiin vähän kyselyä, niin mä uskon, että osoittautuisi, että ei kovin monella. Ja jos ihovan todistajat ottaisi omassa todistustoiminnassaan kysymykseksi tämän, että mitäs olet mieltä, että ovatko nämä maapallon ongelmat sinusta Jumalan tahto, niin vapaa helunkeelliset niin ne vastaisi aina järjestää, että ei, ei ole. Ja siten he luovuttaa pois yhden argumentin kristinuskon puolesta, koska he ei itse ymmärrä, mitä Kristus opettaa. Mikä tässä nyt sitten on se ongelma? No ensinnäkin Jeesus tiesi, että maapallon ongelmat. Jehovan todistajillehan tuo ei sikäli ole heidän teologiansa valossa ongelmallista, koska heidän Jeesuksensa ei ole lihaksi tullut Jumala itse, eikä kolminaisuuden toinen persona. Eikä millään tavalla ontologisesti sama Jeesus kuin se Jeesus, jota kristityt tunnustaa. Joten tuo Jeesus ei ole kaikki tietävä ja tuo Jeesus on niin olemuksellisesti erillinen Jumalasta, että ei voida ajatella siten, että hän olisi sillä tavalla yhtä Isän kanssa, että heidän tahtonsa ja suunnitelmansa ja niin edelleen olisi täydellisesti synkronoituja ja yhtä. Ja mä ymmärrän kyllä, että me ollaan ihmisiä ja siksi se vaatii erityistä vaivan näköä, että ajattelee Jumalasta siten, että hän on ajan ja luomakunnan ulkopuolella eikä sitten ole alisteinen millekään, eikä hänen tarvitse hankkia tietoa luomakunnasta tai tehdä siitä havaintoja. Se ei ole ihmiselle intuitiivinen tapa ajatella, ja sehän on just se syy, miksi Jumala on ilmassut itsensä ihmiselle ihmisessä, Kristuksessa, joka on täysi ihminen ja täysi Jumala. Mutta nyt pitäisi yrittää ajatella siten ja ymmärtää, että ainakin mitä Jumalan suunnitelmaan ja hänen omaa missionsa tulee, niin Jeesuksella ei ollut mitään epäselvyyttä siinä, että miksi maapallolla on ongelmia ja miksi ne ongelmat on sellaisia kuin ne on ja mikä on hänen tehtävänsä niiden suhteen. Ja mä oon viitannut tähän jo tässä videosarjassa, mutta tätä ei voi riittävästi takoa ja toistaa, että kyseessä on deistinen maailmankuva, mistä ne maailman ongelmat tulee. Ne on synnistä. Ihminen teki syntiä. No miksi ihminen teki syntiä? No koska ihmisellä on vapaa tahto. No miksi se edellyttää sitten, että on tauteja ja maanjäristyksiä ja maa hirmumyrskyjä ja katovuosia ja kaikkea sellaista ikävää, mikä ei suoraan liity siihen, että ihmisellä on niin sanotusti vääpäätähtö. Ja Jumala ei kunnioituksesta sitä kohtaa estä sitä, jos ihminen haluaa sitten vähän murhata ja raiskata ja varastaa. No koska Jumala kiros maan. Eikä Mooseksen kirja 3.17. ja Kirottu olkoon tämä maa sinun tähtäsi. No oliko Jumalan ihan välttämätöntä kirota se maa? Ee, ja tässä tämä logiikka ei toimi enää. Koska jos Jumala ei tahdo, että ihmisellä on millään tavalla ikävää ja ongelmaista täällä maan päällä, niin on kyllä suoraan sanottuna aika älyttömän tyhmä tempu mennä luomakunta. Deistössä universumissa Jumala luo ja sitten hän jättää luomakuntansa tikittämään niinku ja korkeintaan observoisen edistymistä puuttumatta siihen. No ilmeisesti se luomistyö ei ollut kovin laadukasta, koska alun harmoninen paratiisi on muuttunut viidakon laiksi. Syö tai tulee syödyksi. Me tiedetään, että on semmoinen tieteen ala kuin termodynamiikka. Ja termodynamiikan kolmannen lain mukaan jätettynä omilleen kaikki järjestelmät etenevät kohti kaaosta, eikä koskaan kohti järjestystä. No, jos Jumala on Luoja ja jos Hän on luonut paitsi materiaalisen maailmankaikkeuden, niin myös sen lainalaisuudet ja immateriaaliset ulottuvuudet, niin minkä takia Hän on luonut universumin sellaiseksi, että termodynamiikan lait pätee siellä? Se on Hänen lakinsa, Se on Hänen suunnittelemansa asia. Vai pitääkö tätä ajatella sillä lailla, että ennen syntiin lankemusta ei ollut sellaista kuin termodynamiikan kolmas laki. Ja vasta syntiin jälkeen? kun Jumala kirosi maan, niin se astui voimaan. No, tähän on samanlainen ajatus kuin se, että jos Adam ja Eeva ei olisi koskaan syönneet sitä puusta, niin syntinlankemusta ei olisi koskaan tapahtunut ja meille, että nyt paratiissa älähti ja ilman huolehäivää. No sekin on ongelmallista. Miltä se näyttäisi esimerkiksi seksuaalisuus? No, kun ollaan siveitä ja häveliä tai vapaa tai Jehovan niin eihän sitä olla ajateltu, eihän. No, mietitään. Kaikki on älähti. Kaikki on iloisesti heteroita ja monogamisia ja kaikki on hienosti eikä ole mitään ongelmia. Niinkö? Millä perusteella? Kattokaas, kun sen ymmärtäminen, että yksi avioinen heteroseksuaalinen avioliitto on Jumalan mielenmukainen parisuhde, se vaatii ymmärryksen hyvästä ja pahasta. Se vaatii sen häveliäisyyden, joka aiheutui siitä, että heidän silmänsä aukenivat ja he huomasivat olevansa alasti. Ja mikä on heteroseksuaalinen yksi yksiavioinen parisuuden? Se on vertauskuva. Kuten mies on vaimon pää ja perheen pää, sitten Kristus on seurakunnan pää ja seurakunta on Kristuksen vaimo, meidän äitimme, kuten Paavali kirjoittaa Galatalaiskirjassa. Avioliitto on vertauskuva Kristuksen ja seurakunnan suhteesta. Mutta miksi esimerkkinä on nyt just seksuaalisuus? Oletko seksihullu? No, Seksuaalisuus on ihmisen vieteistä kenties voimakkain ilman estoja. Se on erittäin tuhoisa vietti. Estot perustuu siihen, että on asioita, joista tiedostetaan, että ne ei ole hyväksyttäviä, joten niitä ei tehdä. Ja ilman syntiin niitä ei voi tiedostaa. Ei ole mitään sellaisia hyveitä, kuten uskollisuus yhdelle puolisolle tai sellaisia paheita, kuten raiskaaminen. Ja nyt kun syntiin ei ole tapahtunut ja kaikki vaan viattomasti kirmailee siellä älästi, niin mitä sitten, kun hormonit hyrrää ja biologia toimii? No, mä en usko, että siellä häveliästi mennään mikään piiloon omaan kammioon asioimaan, vaan kuten ei pienillä lapsillakaan ole mikään ongelma, hypeillä ne peillä alkavat ruumiosat paljana ympäriinsä, niin miksi sitä häveliäisyyttä olisi tässä hypoteettisessa paratiisiskenaariossakaan? Kun silmät ei ole auenneet. Ei ole hyvää eikä pahaa, kun silmät ei ole auennut vielä ymmärtämään niitä. Oma tunto ei ole kasvanut aikuiseksi vielä niin kyllä mä oon melko varma siitä, että ilman syntinlankemusta ihminen olisi tehnyt tästä maailmasta luultavasti vielä pahemman paikan kuin mitä se nyt on, ymmärtämättä edes miksi. Kaiken lisäksi se olisi luultavasti takapajuisempi kuin mitä se on, koska puute ja ongelmatilanteet ajaa ihmiset keksiin ratkaisuja niihin ongelmiin. Paratiisi, joka täyttää ihmisen perustarpeet siten, että koskaan ei ole kylmä, eikä ole puutetta ruoasta tai seksistä, se ei voi synnyttää innovaatiota. Ja mä ymmärrän kyllä, että tämmöinen skenaario voi olla vaikea ymmärtää, enkä mä nyt sano, että sen sata varmasti on just noin, kuin mä sanoin. Mutta se pointti on se, että tämä on erittäin tylsä terästä teologiaa tää tämmöinen. Se osoittaa, että ei ole ajateltu, mitä seurauksia näillä ajatuksilla on. vapaa ei ole yhtään parempi tilanne, vaan ne on tässä ihan samassa ojassa. Niidenkin teologia on älyttömän pinnallista, traditionaalista ja tylsää. Mutta jos sä haluat väittää vastaan tähän ja uskoa, että ennen syntiinlankeemusta ihminen oli luonnostaan jotenkin tosi joviaalia, ja että ilman syntiinlankeemusta me eläisimme täällä rauhassa ja harmoniassa, niin sun pitää selittää pois tosi paljon ihmisille perusominaista ja lajityypillistä käytöstä, kuten kaikki vietit ja haluat. Sun pitää selittää kaikki joko siten, että syntiinlankeemuksen seurauksena ihmiseen tuli uusia ominaisuuksia, tai sitten olemassa olevista poistui joku esto. Ja tavallaan se poistukin heidän silmänsä aukenivat ja he huomasivat olevansa alasti. Mut oliko se mekanistinen tapahtuma? Oliko siinä hedelmässä jokin kemikaali, joka aiheutti sen? Millä tavalla sä yrität valkopesta Jumalan osuuden tästä pois, että ei, ei Jumalalla ollut mitään tekemistä sen kanssa, vaan ihminen teki kaiken ja vapaa ja, ja Jumalaakin harmittaa tämä. Ja niin päin pois. Et sä voit tehdä niin, vaan viime kädessä sä päädyt aina siihen, että Jumala loi, Jumala pisti sen puun siihen ja Jumala sääti, että jos siitä syö, niin käy näin. Mutta siis jos kaikki nämä mekanismit, käytösmallit ja lainalaisuudet, mitä ihmisessä on ja jotka tekee tästä maailmasta tämmöisen ongelmallisen paikan, niin oliko ne jotenkin suppressoituna ennen syntilankemusta? Jos niin on, niin eikö Jumala silloin suppressoinut ne? Ja miten ihmisellä silloin siis on mepään jos Jumala estää sen mepään tähdon toimimisen suppressoimalla tiettyjä haluja tai vietejä? Toinen vaihtoehto on, että nämä halut ja vietit tulee ihmisen kirouksen seurauksena. Ja on ongelmaista, koska se tekee sitten esimerkiksi seksuaalisuudesta niin itsessään likasta ja pahaa. Jumala kiros maan, kirottu olkoon maa sinun tähtäsi. Eli termodynamiikan kolmas laki astu voimaan kirouksen seurauksena. No ensinnäkään se ei ole totta, koska Aadamilla ja Eevalla itse asiassa oli ymmärrys hyvästä ja pahasta, mutta hyvin rajallinen. Ja riippuvainen siitä ilmestyksestä, jonka Jumala oli antanut heille. Heillä oli laki, jossa heillä oli velvollisuus viljellä ja varilla paratiisia ja kielto syödä siitä yhdestä tietystä puusta. Joten mekanistisesti ajateltuna heillä oli toimiva omatunto, joka toimi juuri sen saadun ilmestyksen perusteella, jonka he oli Jumalalta saanut. Jos luetaan pätkää Mooseksen kirja kolmatta lukuun, Ää, ja kestä yksi. Mutta käärme oli kavalin kaikista pedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt, ja se sanoi vaimolle, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista. Hmm. Niin vaimo vastasi käärmeelle, me saamme syödä muiden puiden hedelmiä paratiisissa, mutta sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, on Jumala sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette te kuolisi. Eli Eevan omatunto muistuttaa häntä siitä, mitä Jumala on sanonut. Mutta sitten, ja neljä, niin käärme sanoi vaimolle, ette suinkaan kuole vaan Jumala tietää, että sinä päivänä on siitä syötte, aukeavat teidän silmänne ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Ja sitten tarkkana jae kuusi. Ja vaimo näki, että siitä puusta oli hyvä syödä ja että se oli ihana katsella ja suloinen puu antamaan ymmärrystä. Ja hän otti sen hedelmästä ja söi ja antoi myös miehellensä, joka oli hänen kansansa, ja hänkin söi. Mikä mekaniikka tuossa toimii? Halu, himo. Toi näyttää niin hyvältä, mä haluun ton. Oma osansa tässä näyttelee myös epäusko. Epäilys Jumalaa ja hänen sanansa kohtaan, jonka käärme onnistuu kylvämään Eevaan. Mutta miten käärme onnistuu siinä, jos sille ei ole otollista maaperää? Eeva tiesi, että ei ole oikein syödä siitä puusta, koska Jumala oli kieltänyt. Eeva epäröi, joutui miettimään, että kumpaa kuuntelisi kärmettävän Jumalaa. Ja mitä tapahtui? Kaksi raamatun paikkaa, roomalaiskirja 7 ja 7. Sillä en minä olisi tiennyt himosta, ellei laki olisi sanonut, että älä himoit mutta kun synti otti käskysanasta aiheen, herätti se minussa kaikkinaisia himoja, sillä ilman lakia synti on kuollut. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Ja toinen Jaakob 1 13. Älköön kukaan kiusauksessa ollessaan sanoko Jumala minua kiusaa. Sille Jumala ei ole pahan kiusattavissa eikä hän ketään kiusaa, vaan jokaista kiusaa hänen oma himoonsa, joka häntä vetää ja houkuttelee kun sitten himo on tullut raskaaksi, synnyttää se synnin, mutta kun synti on täytetty, synnyttää se kuoleman. Nämä mekaniikat ja lainalaisuudet toimii ihmisessä jo ennen syntiin lankemusta. Ne aiheutti syntiin lankemuksen. Jumala on luon ne mekaniikat ja lainalaisuudet. Minkä takia sä pilkkaat Jumalaa väittämällä, että hänen luomistunsa on niin kelvotonta, että maailma nyt vaan eltaantuu itsestään tämmöiseksi läpeensä paikaksi, ja että häntäkin se harmittaa. Sä ehkä yrität puolustaa Jumalaa niitä vastaan, jotka syyttää häntä siitä, että tämä maailma on tällainen, mutta sä et auta asiaa, koska kun sä sanot, että ei ole Jumalan syy, että tämä maailma on tällainen, niin sä, sanot, niin sä sanot samalla, että Jumala ei osannut luoda parempaa universumia kuin tämä. Ja tähän pattitilanteeseen ihmiset on etsinyt ratkaisuja iät ja ajat ja niin on syntynyt sellaisia filosofisia suuntauksia, joita kutsutaan dualismiksi ja jotka erottaa kaiken hengellisen ja henkisen, eli hyvän, kaikesta maallisesta ja ruumiillisesta, eli pahasta. No, ei ole hyvä ratkaisu, koska silloin just haukutaan Jumalan luomistyötä. Ja toiseksi. Puhutaan edelleen siis siitä, että mitä jos kirouksen seurauksena ihmisen ja maailmankaikkeuden mekanikat muuttuu, niin toiseksi, jos niin on, niin silloin sä menetit just oikeuden sanoa, että ei ole Jumalan tahto, että maailma on tällainen. Koska jos se ei ole Jumalan tahto, niin miksi hän sitten kirosi sen maailman, että siitä tuli tällainen. Ai Jumala ei tahtonut kirota, mutta hänen oli pakko. hän ei muutakaan voinut. Miksei? miksi ei? Minkä lain alle Jumala on nyt alistettu? Kaikki maailman historia Aadamista Kristukseen, täynnä väkivaltaa, murhaamista, raiskaamista, juonittelua ja kähmintää. Miksi? Jos Jumalalla on ratkaisu, niin miksei hän implementoi sitä heti, jos kerta kaiken päämäärä on ihmisen hyvää oloa ja onnia autuusparatiisissa. Ja totuus on se, että sä eksyt tässä asiassa, koska sä ajattelet väärin. Sä et etsi ensin Jumalan valtakuntaa hänen vanhuskauttaan. Ei vaan sä tuijotat omaa napas. Kuuntelepa tämä raamatun kohta, Matt. 16.21. Siitä lähtien Jeesus alkoi opettaa opetuslapsilleen, että hänen piti menemään Jerusalemiin ja kärsimänne paljon vanhimmilta ja ylipapeilta ja kirjan oppineilta ja manna tapetuksi ja kolmantena päivänä nousemaan ylös. Silloin Pietari otti hänet erilleen ja rupesi nuhtelemaan häntä sanoen, Jumala varjelkoon, Herra, älköön se sinulle tapahtko? Mutta hän kääntyi ja sanoi Pietarille, Mene pois minun edestäni, saatana, sinä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele sitä, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Ja sä ajattelet samalla tavalla kuin Pietari. Sulle kuuluu sama nuhde. Et sä ajattele sitä, mikä on Jumala, vaan sitä, mikä on ihmisten. Onko se kovasti sanottu? No, varmaan on, mutta se on totta, valitettavasti. No sä voit kirota mut mielessä, sä kiristellä mulle hampaita, puida mulle nyrkkiä, se näytellä kansainvälisiä käsimerkkejä. Tai sitten sä voit tehdä parannuksen. No millä tavalla tästä asiasta kuuluu ajatella? Paavali kirjoittaa roomalaiskirjan 11. luvun 30. jakeessa niistä juutalaista, jotka eivät tottele evankeliumia, mutta jotka Jumala aikana pelastaa, että Jumala on sulkenut kaikki tottelemattomuuteen, että hän kaikkia armahtaisi. Ei se niin mene, että Jumala seuraa maailman kehityskulkuun pilven reunalta ja sitten tajuaa, että voi ei, että eihän tämä mene yhtään silleen, kun mä suunnittelin, voi että mun pitää ratkaista tämä ongelma. Ei, vaan tota tekstikohtaa soveltaen Jumala on sulkenut koko luomakunnan tottelemattomuuteen, että hän voisi armahtaa sitä. Tällä luomakunnalla on tarkoitus, kaikella pahuudella ja kärsimyksellä on tarkoitus, Jumalalla on suunnitelma. Ja mä en sano tätä nyt ensimmäistä kertaa, aika varmasti viimeistäkään, mutta mitä varten kaikki on? Kristusta varten. Johannes 1,3. Kaikki on saanut syntynsä hänen kauttaan, ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Kolossalaiskirja 1, 16. Sillä hänessä luotiin kaikki, mikä taivaissa ja mikä maan päällä on, näkyväiset ja näkymättömät, olkoot ne valtaistuimia tai herrauksia, hallituksia tai valtoja, kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen, ja hän on ennen kaikkia, ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Mitä varten maailmassa on pahuutta, että Jumala voisi julistaa Kristuksessa kaikelle luomakunnalle itseään, sitä kuka ja millainen hän on, pyhyytään, suuruuttaan, kirkkauttaan, vanhurskauttaan, oikeudenmukaisuuttaan, peljättävyyttään, vihaansa, armoaan, rakkauttaan, hyvään tahtoisuuttaan, laupeuttaan. Ei Jeesus tullut tänne korjaamaan jotakin maailmaa, joka on mennyt rikki, vaan hän tuli toteuttamaan sitä suunnitelmaa, jota varten koko universumi on luotu. Ja hän loi maailman sitä varten, että hän voisi pelastaa sen. Ja sulla ei ole tässä asiassa mitään sanottavaa Jehovan todisteille, jos sä ajattelet tässä Samalla tavalla kuin he. Mitä Jumalan valtakunta on jo tehnyt? Edellisessä artikkelissa käsiteltiin Jeesuksen ennustamaa merkkiä. Tuo merkki on näkyvä todiste siitä, että Jumalan valtakunta on perustettu taivaaseen ja että Jeesuksesta Kristuksesta on tullut sen kuningas. Ja edellisessä videossa me kävimme läpi sen merkin ja minun vastaväitteeni oli ja on edelleen, että Jumalan valtakuntaa ei perustettu taivaaseen vuonna 1914, vaan maan päälle 2000 vuotta sitten taivasten valtakunta ei tule silmin nähtävällä tavalla, vaan se on sisällisesti teissä. Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, vaan vanhuskautta rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Ja jos sulla on futuristinen eskatologia, niin sulla ei ole mitään todellista argumenttia Jehovan todistajia vastaan, koska sä voit ainoastaan kiistellä mielipiteistä sen suhteen, että vakuuttaako heidän näkemyksensä aikain merkkien laadusta sut vai ei. Sulla ei ole objektiivista kiintopistettä. Mutta mulla on. Ja se on Jeesuksen sanelema ja se on se, että niitä merkkejä pitää etsiä rajatusta aikaikkunasta ennen Jerusalemin tuhoa. Ja sieltä löytyy kaikki, mitä Jeesus sieltä etsi. Raamatussa ennustettiin, että kun Jeesus astuisi valtaan, hän karkottaisi saatanan ja tämän demonit taivaasta. Nykyään he pystyvät vaikuttamaan vain siihen, mitä maan päällä tapahtuu. Tämä on yksi syy siihen, miksi pahuus on lisääntynyt maailmassa niin paljon vuodesta 1914 lähtien. Niin, jos mä olisin Jeesus ja mun tarkoitus olisi tehdä maailmasta parempi paikka, niin minkä ihmeen takia karkottaa ne demonit maan päälle? Miksei marsi? Siitä aiheesta on tehty melko legendaarinen videopelikin. Se nimi on Doom. Ja siinä idea on se, että Marsissa on siirtokunta ja jotenkin siellä on onnistuttu avaamaan portaali helvettiin, josta nyt tulvii demoneja. Se on ihan hyvä premissi, mutta niitä vastaavaan käydään vähän väärin aseen, eli haulikolla ja moottorisahalla, eikä rukouksella ja jumalan sanalla. Mutta, mutta tässä oli tekstipaikka, ilmestyskirja 12 ja 7, ja syttyi sota taivaassa. Mikael ja hänen enkelinsä sotivat lohikäärmettä vastaan, ja lohikäärme ja hänen enkelinsä sotivat, mutta eivät voittaneet, eikä heillä enää ollut sijaa taivaassa. Ja suuri lohikäärme, se vanha käärme, jota perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan, koko maan piirin villitsiä, heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssansa. No mitä eksekettisiä edellytyksiä meillä on päätellä, että tämä tapahtui vuonna 1914? ei mitään. Tämä näkemys perustuu maailmanhistorian observaatioon ja se on syytäkin kyseenalaistaa, koska mikä takaa, että se observaatio on riittävän tarkka ja ottaa riittävästi asioita huomioon? Ei mikä? Mikä ei takaa sitä, vaan päinvastoin me voidaan olettaa, että se observaatio on simplistinen ja ylimalkainen. 1914 alkoi ensimmäinen maailmansota. Se on selvä. Koska silloin saatana heitettiin maan päälle. No jaa, vaini. Niin. Eli maailma oli semmoinen suht ok paikka ja sitten yhtäkkiä vain tyhjästä alkoi kauhea sota, kun perkele heitettiin tänne ihmisiä provosoimaan. No entäs kaikki lähihistorian tapahtumat ja vaikuttimet ennen ensimmäistä maailmansotaa, jotka tuotti sen geopoliittisen ja maailmankuvallisen miljöön, jossa ensimmäinen maailmansota pystyi syttymään? Ranskan vallankumous sekularisaatio, modernismi aikakausi, Marx, Engels, Darwin, Nietzsche. Maailmanhistoria on paljon monimutkaisempi juttu kuin vaan, ja sitten syttyi sota. Maailmanhistoria on loputon ketju syitä ja seurauksia. Asiat kehittyy hitaasti, eikä ne synny yhtäkkiä, Tyypillinen tapa tarkastella historiaa pistemäisesti, että tapahtumat on tämmöisiä nuppineolan päitä historiaa aikajanalla, niin se synnyttää helposti semmoisen väärän mielikuva, että historia on kokoelma akuutteja ja spontaaneja tapahtumia. Raamatun tulkintaan pätee tietyt pelisäännöt. Ja yhdessä niistä me puhuttiin viimeksi, se oli yleisrelevanssi. Kelle tämä on osoitettu ja mitä se heille tarkoitti. Lisäksi on konteksti eli asiayhteys. Genre eli kirjallisuuslaji. Ja yksi tärkeimmistä pelisäännöistä on se, että helppo tekstikohdat määrää, miten vaikeita just tekstikohdat pitää ymmärtää. Ja kuinka ollakaan nämä pelisäännöt pätee ihan kaikkeen kommunikaatioon. Kaikella kommunikaatiolla on syntaksi, konteksti ja yleisö. Ja kaiken kommunikaation kohdalla sä priorisoit sitä, minkä sä ymmärrät, ja sä yrität sen avulla muodostaa merkityksen sille, mitä sä et, mitä sä et ymmärrä. Mutta sitten vielä yksi asia. Raamattu tulkitsee itse itseään. Joten nyt me tarkistetaan tuo Raamattu-kohda vähän laajemmassa asiayhteydessä ja katsotaan, mitä se on syönyt. Okay? Ja näkyy suuri merkki taivaassa. Vaimo vaatetettu auringolla ja kuu hänen jalkojensa alla ja hänen päässään seppeleinä 12 tähteä. Tämä vaimo tai nainen on symboli, joka kuvastaa Jumalan kanssa Kristukselle uskollisia ihmisiä. Vastaavasti se uskoton porukka, joka oli liittosuhteessa Jumalan kanssa, mutta palvo epäjumalia, se on aviorikkoja vaimo. Tai portto. Aurinko, tähdet ja kuu on sama symboli, joka esiintyy Joosefin unessa. Ja tämä vaimo on siis Israelin uskollinen jäämistö. Hän oli raskaana ja huusi synnytyskivuissaan ja hänen oli vaikea synnyttää. Matteus 24 ja Markus 12, jotka on toistensa rinnakkaiskohtia. Jeesus puhuu näistä tulevista mullistuksista, sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Tulee maan maanjäristyksiä monin paikoin, tulee nälänhätää. Tämä on synnytystuskien alkua. Jumalan valtakunnan implementointi maan päällä on prosessi, kivulias sellainen, ja Jeesus vertaa sitä synnyttämiseen. Ja näkyi toinen merkki taivaassa. Katso, suuri tulipunainen lohikäärme, jolla oli seitsemän päätä ja kymmenen sarvea ja sen päässä seitsemän kruunua ja sen pyrstö pyyhkäisi pois kolmannen osan taivaan tähtiä ja heitti ne maan päälle. Ja lohikäärme seisoi synnyttämäisillään olevan vaimon edessä, nielläksen hänen lapsensa, kun hän sen synnyttäisi. Ja tämä lohikärme on tietenkin perkele, joka vihaa Jumalaa ja yrittää vastustaa hänen suunnitelmiaan. me muistetaan, miten Herodes yritti tappaa Jeesuksen ja enkeli käski unessa Joosefia pakenemaan perheensä kanssa Egyptiin. Mun on hyvin helppo nähdä, miten tämä ajatus lohikärmestä kitak ammollaan kieli pitkällä odottamassa sopii siihen. Ja tämä lapsen syntymä on hyvin voimallinen kielikuva. Syntyy uusi elämä. Se uusi, mikä tässä syntyy, ei ole ainoastaan Kristus itse, vaan myös Uuden liiton seurakunta, joka on hänen ruumiinsa. Uusi aika, uusi liitto, uusi pelastuksen ekonomiikka, uusi armotalouskausi, jos sitä käsitettä halutaan käyttää. Ja perkele vihaa ja vastustaa kaikkia tota yrittää niellä sen ennen kuin se edes kunnolla pääsee alkuun. Muistakaa mitä Pietari kirjoittaa, olkaa raittiit ja valvokaa, teidän vastustanne perkele käy ympäri niin kuin kiljuvala jalopeura etsiin, kenen hän saisi niellä. Eka Pietarin kirja 5, 8. ja hän synnytti poikalapsen, joka on kaitseva kaikkia pakanakansoja rautaisella valtikalla, ja hänen lapsensa temmattiin Jumalan tykö ja hänen valtaistuimensa tykö. Ja tämä rautainen valtikka on meidän lempi psalmissamme, psalmissa kaksi, ja se myös toistuu ilmestyskirjassa kolmesti. Ei ole epäilystäkään siitä, etteikö tämä olisi Kristus itse. Ja muistakaa, mitä siellä sanottiin. Sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Ja huomaatteko, miten nämä samat teemat toistuu siellä ja täällä poika, synnytys, rautanen valtikka, jolla hän hallitsee. Ja kuinka hän hallitsee? Sanansa kautta. Eli mihin me sijoitetaan tämän näyn tapahtumat historia-aikajanalla, jos me oletetaan, että ne kuuluu jonnekin sinne sijoittaa? Muistakaa, mitä Jeesus sanoi. Tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. No mä sijoittaisin tämän ensimmäiselle vuosisadalle just ennen Jerusalemin piiritystä ja sen tuhoa. Ja vaimo pakeni erämaahan, jossa hänellä oli Jumalan valmistuma paikka, että häntä elätettäisiin siellä 1260 päivää. Tuo 1260 päivää on kolme puoli vuotta. Jerusalemin piiritys kesti suunnilleen niin kauan. Markus 13 ja 14 Jeesus sanoi näin. Mutta kun näette hävityksen kauhistuksen seisovan siinä, missä ei tulisi, joka tämän lukee se tarkatkoon, silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paitkot vuorille, jotka on, joka on katolla, älköön astuko alas, älköönkä menkö sisään noutamaan mitään huoneestansa, ja joka on mennyt pellolle, älköön palatko takaisin noutamaan vaippaansa. Jeesus antaa omille aikalaisilleen, eli niille, joille pyhä henki on antanut silmät nähdä ja korvat kuulla, kuvauksen tapahtumasta, jonka he tulee näkemään omana aikanaan, ja kun he sen näkevät, mitä heidän pitää tehdä, paeta. Ja niin he pakeni kaupunkiin nimeltä Pella. mä löysin tämmöisen älyttömän mielenkiintoisen asia käsittelevän artikkelin Raamatun arkeologian aihealueelta, Artikkelin kirjoittaja mainitsee juuri tämän raamatukohdan eli ilmestyksikä 12 ja lisäksi siellä on jännä maininta 800 Hollantilaista, jotka tavoitteli uskonnollista vapautta. He perusti ajovan osavaltion kaupungin ja sen kaupungin nimeksi he antoi Pella. Mutta sitten syttyi sota taivaassa. Miika ja hänen enkelinsä sotivat lohikärmät vastaan, ja lohikärme ja hänen enkelinsä sotivat, mutta eivät voittaneet, eikä heillä enää ollut sijaa taivaassa. Ja suuri lohikärme, se vanha käärme, jota perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan, koko maan piirin ja heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssansa. Ja minä kuulin suuren äänen taivaassa sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima, ja meidän Jumalamme valtakunta ja hänen voideltuunsa valta, sillä meidän veljemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä on heitetty ulos. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole henkiänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Sen tähden riemuitkaa taivaat ja te, jotka niissä asutte voimaata ja merta, sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. mikä tämä on tämä sota? Mitä se tarkoittaa? Mä en tiedä. Ilmestyskirjan 12 luku on tunnetusti vaikea tulkittava, mutta jos mä olen oikeassa tuossa, että tuo nainen, joka synnytti poikalapsen on vanhan liiton uskollinen jäämistö ja juutalainen alkuseurakunta, joka pakeni pellaan, niin ei ole mitään syytä sijoittaa sota taivassa vuoteen 1914. Nimittäin. Ja kun näki olevansa heitetty maan päälle, ajoi hän takaa sitä vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt, mutta vaimolle annettiin sen suuren kotkan kaksi siipeä hänen lentääksensä erää maahan sille paikalleen, jossa häntä elätetään aika ja kaksi aikaa ja puoli aikaa poissa käärmeen näkyvistä aika, kaksi aikaa, puoli aikaa on taas kerran kolme ja puoli vuotta. Eli menikö se nyt niin, että nainen synnyttää, perkele yrittää syödä sen lapsen, nainen pakenee kärmettä, sitten syttyy sota taivaassa, perkele heitetään maan päälle, sen huomattuaan ajaa takaa vaimoa, joka pakenee uudelleen ja tällä kertaa saa siivet. No musta on todennäköisempää, että Raamattu tässä toistaa saman ajatuksen ja että nuo 1260 päivää ja aika ja kaksi aikaa ja puoli aikaa on kaikki se sama kolme ja puoli vuotta. Ja käärme syöksi kidastansa vaimon jälkeen vettä niin kuin virran, saattaakseen hänet virran vietäväksi, mutta maa auttoi vaimoa, maa avasi suunsa nielivirran, jonka lohikäärme oli syössyt kidastansa. Eli käärmeen suusta lähtee virta tai tulva. Toinen kohta raamatussa, missä puhutaan tulvasta tässä samassa kontekstissa, on Daniel 9 ja 26 ja 62 vuosiviikon mentyä tuhotaan voideltu, eikä häneltä jää ketään. Ja kaupungin ja pyhäkön hävittää hyökkäävän ruhtinaan väki, mutta hän itse saa loppunsa tulvassa. Ja loppuun asti on oleva sota. Hävitys on säädetty. Ja mä en sano tähän nyt mitään lopullista, mutta tämä yhtymäkohta on ihan mahdollinen. Tulviva tai virtava vesi on toisena raamatussa suuren sotajoukon vertauskuva. Ja lohikärme vihastui vaimoon ja lähti käymään sotaa muita hänen jälkeläisiään vastaan, jotka pitävät Jumalan käskyt ja joilla on Jeesuksen todistus. Ja se asettui seisomaan meren hiekalle. Muita hänen jälkeläisiään. Keitä ja miten? Seuraavassa luvussa. Ja minä näin peron nousevan merestä, sillä oli kymmenen sarvea ja seitsemän päätä sarvissansa, kymmenen kruunua ja sen päihin oli kirjoitettu pilkkaavia nimiä. Ja peto, jonka minä näin, oli leopardin näköinen ja sen jalat ikään kuin karhun ja sen kita niin kuin leijonan kita. Ja lohikärme antoi sille voimansa ja suuren vallan. Ja minä näin yhden sen päistä olevan ikään kuin kuoliaksi haavoitetun, mutta sen kuolin parantui. Ja koko maa seurasi ihmetellen petoa ja he kumarsivat lohikäärmettä, koska se oli antanut sellaisen vallan pedolle. Ja kumarsivat petoa sanoen, kuka on pedon vertainen ja kuka voi sotia sitä vastaan. Ja sille annettiin suu puhua suuria sanoja ja pilkkapuheita ja sille annettiin valta tehdä sitä 42 kuukautta. Ja se avasi suunsa Jumalaa pilkkaamaan, pilkatakseen hänen nimeänsä ja hänen majaansa, niitä jotka taivaassa asuvat. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansan heimot ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä Jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämän kirjaan, hamasta maailman perustamisesta. Tässä kuvaillaan rooma valtakunta. Danielin kirja. 9. luvussa merestä nousee petoja, leijona, leopardi ja karhu, Babylonia, Persia ja Kreikka. Ja niiden jälkeen peto, joka on kauhea, Rooma. Ja tarkoituksella tai tarkoituksetta Rooma perii edeltäjiltä asioita, ominaisuuksia, kulttuuria, uskonnollisia piirteitä ja niin edelleen. Ja ilmestyskirjassa tällä merestä nousevalla pedolla on noiden kolme edellisen valtakunnan piirteitä. Ja mitä Rooma tekee, se alkaa vainota kristittyjä. Alkuseurakunnan vainostahan vastas juutalaiset. Muistellaan taas mitä Jeesus sanoi Markus 13:8. Sillä kansa nousee, kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan tulee maanjäristyksiä, moniin paikoin tulee nälänänänänänäh nälä, tätä tätä. Tämä on synnytystuskien alkua, mutta pitäkää te vargit itsestänne, teidät vedetään oikeuksiin ja teitä piestään synagogissa ja teidät asetetaan maaherran ja kuningasten eteen minun tähteni todistukseksi heille. Ja sitä ennen pitää evankelymisarnottamaan kaikille kansoille, sitä ennen. No eihän meitä missään synagogissa piestää. Mutta alkuseurakunnan kristitty jää piestiin, nimenomaan synagogissa. Ja nämä muut jälkeläiset on muita alkuseurakunnan kristittyjä Judea ulkopuolella. Jumalan valtakunta syntyy tuskien kautta aivan niin kuin vauva. Ja se, että nainen kantaa lasta sen yhdeksän kuukautta ja voi pahoin ja oksentaa ja on tukala olla ja sitten pitää synnyttää ja se sattuu. Se on kaikki vertauskuvaa tästä näin, miten Jumalan valtakunta murtautuu esiin miten Jumala luo uutta. Eikö se saa hämmästyyn sitä, että miten ihmeellinen Jumalan suunnitelma on? Vaikka olosuhteet maan päällä muuttuvat yhä huonommiksi, Jumalan valtakunnan kuningas Jeesus on tehnyt paljon ihmisten hyväksi. Hänen ennustuksensa mukaisesti ympäri maailman tehdään raamatullista opetustyötä, jonka ansiosta monet saavat tietoa raamatun periaatteista ja alkavat noudattaa niitä elämässään. Miljoonat ihmiset ovat oppineet parantamaan perhe suhtautumaan työhön tasapainoisesti ja saamaan iloa aineellisista asioista tekemättä niistä kuitenkaan elämänsä keskipistettä. He oppivat elämään tavalla, josta on heille hyötyä jo nyt ja pyrkivät tulemaan sellaisiksi ihmisiksi, joita Jumala haluaa valtakuntansa alamaisiksi. No millä metriikalla mitattuna olosuhteet maan päällä muuttuu yhä huonommiksi? Tämähän ei ole ainoastaan ihan ja juttu, vaan myös perushellunkeellisten. Se on premillenialismin ja dispensationalismin perusväittämä. The world is getting worse and worse. Maailma muuttuu alati pahemmaksi. Mutta onko se niin? Ei musta siltä näytä. Pitkällä aikavälillä historiaa tarkastellessa, musta asia on ihan päinvastoin. Evankeliumi on vaikuttanut kaikkialla maailmassa siten, että sen ansiosta maailma on paljon parempi paikka elää nyt kuin mitä 500 vuotta sitten tai sen puoleen 2000 vuotta sitten. Gladiaattori- ja on paljon vähemmän, orjakauppaa on paljon vähemmän, köyhyyttä on vähemmän, aliravitsemusta on vähemmän, Lääketieteellisiä innovaatioita on enemmän, teknologisia innovaatioita on enemmän. Meillä on historiallisesti ennennäkemättömiä konsepteja vapaudesta, oikeudesta ja markkinataloudesta, jotka on raamatullisen kristinuskon perintö ja jotka on saanut aikaan länsimaisen sivilisaatiokukoistuksen. Toki monessa asiassa me on otettu takapakkiakin, mutta sekä muka tarkoittaa, että peli on menetetty. Ja vaikka voidaan monessa suhteessa sanoa, että asiat etenee huonompaan huonompaan suuntaan, niin ollaanko me niin huonossa pisteessä kuin mitä on joskus oltu? Ei. Ja onko se sanottua, että asiat tulee väistämättä etenemään niin huonoon pisteeseen tai pitemmälle? Ei. Historia ei ole lineaarinen, vaan se on syklinen. Ihmiset on sen verran ennalta arvattavia, että on mahdollista ennustaa sivilisaatio kehityskulku synnystä romahdukseen. Se on noin 250 vuotta ja esimerkiksi Yhdysvallat on nyt siinä pisteessä. Se romahtaa. Mutta mitä sitten? Eihän se tarkoita, että yhtäkkiä Amerikkaa ei enää ole. Että siellä ei enää ole ristisielua autioissa suurkaupungeissa, vaan, vaan se muuttaa muotoonsa joksikin Neuvosto Neuvostoliittokin lakkas olemasta. Mutta ei se tarkoita, että kaikki venäläiset yhtäkkiä hävisi jonnekin. Ja nyt nuo vanhat Itäblokin maat on arvoiltaan monessa suhteessa paljon jumalisempia kuin länsimaat. Venäjä, joka on vainonnut ja ahdistanut kristittyjä vielä Neuvostoliiton hajoamisen jälkeenkin, on jo nyt kristillisten arvojen puolustaja. Sergei Lavrov on julkisesti arvostellut sitä, että Australiassa tai uudessa seelannissa opetetaan jo lapsille, että Jeesus oli homo, koska hän pukeutui mekkoon. Ja Vladimir Putin on sanonut, että liberaalit on vaarallisia, koska hän yrittää purkaa sitä kristillistä arvopohjaa, jolle maailma on rakennettu. Hän sanoo, että Venäjä on kristitty maa. Ortodoksinen sellainen. Ja kun toimittaja kysyy, että eikö uskonto olekaan opiumia kansalle, niin mitä Putin vastasi? Ei. Ei ole! On uskovaisia, joilla on semmoiset kuvitelmat, että on tulossa kuule kookin sota ja Roos on Venäjä ja sitten Venäjä hyökkää Israeliin Kiinan kanssa ja se on se kauhean harma Keetonin taistelu ja, ja polosta puhtoista suomineitoakin se Venäjän karhu ja te olette väärässä. Mitä jos Venäjä tullaankin vielä tunteen siitä, että se tarjoaa turvapaikan kristityille, joita entiset kristityt länsimaat vainoo? Ja jos niin käviski, että Venäjä vaikka miehittäisi Suomen, niin en mä ainakaan yhtään epäröistä todeta, että nyt meitä jumalisempi kansa vallotti meidät. Mutta sitten, huomaatteko taas, mitä varten tämä Jehovan valtakunta on? Se on ihmistä varten. Ja Jumala tekee asioita ihmisen hyväksi, koska sitä varten tämä Jehovan todistajien Jehova on. Se on ihmisen juoksupoika ja kamaripalvelija. Häntä niin harmittaa, että meillä ei ole täällä kivaa. Ja ihmeen vähän ja ihmeen hitaasti hän silti tekee sen eteen asioita, että meillä olisi täällä kivaa. No missä on se Jumala, jota kohtaan ihmisellä on velvollisuuksia? Missä on se Jumala, jolla on suunnitelma kirkastaa itsensä luomakuntansa kautta? No ei ainakaan Jehovan todisteilla eikä myöskään vapaahellunkelikalikaalilaisilla. Koska molemmilla Jumala on samanlainen syntisten ihmisten kamaripalvelija ja juoksupoika. Ei se ole peljättävä Jumala, jonka eteen langetaan tutisten turvalle ja pyydetään, että ole armollinen minulle syntiselle ihmiselle. Eikä sellainen Jumala, josta sanottaisi, että vaikka mä kuolisin huomenna alasti riutuneena katuojassa, niin hän on silti hyvä ja vanhuskas, eikä velkaa mulle yhtään mitään. Mitä Jumalan valtakunta saa aikaan seuraavaksi? Jeesus hallitsee jo taivaassa, mutta maan päällä vallassa ovat edelleen ihmishallitsijat. Jumala on kuitenkin antanut Jeesukselle seuraavan käskyn. En mene vihollistesi keskelle alistamaan heitä. Pian Jeesus tuhoaa kaikki vastustajansa ja tuo helpotuksen niille, jotka haluavat totella Jumalaa. Yksi väärä uskomus, mikä myös monilla kristityillä on, on ajatus siitä, että Jumalan valtakunta on yhtäkkinen. Se vaan yhtäkkiä on todellisuutta, kun sekunti sitten se ei vielä ollut. Mutta se ei ole, miten Raamattu puhuu siitä. Jumalan valtakunta alkaa pienestä ja kasvaa pikkuhiljaa. Se on kuin sinapin siemen, josta pikkuhiljaa kasvaa valtava puu. Se on niin kuin hiiva Se on myös niin kuin nuotta, joka kerää mukaansa myös kaikkea ryjää ja kelvottomia kaloja, jotka sitten myöhemmin viskataan pois. Se on niin kuin pelto, johon vihamies kylvi lustet. Ja sitten katsotaan maailmaa, jossa olisi vielä kaikenlaista parannettavaa ja kaikenlaista pahuutta ja epäoikeudenmukaisuutta korjattavaksi. Ja sitten sanotaan, että ei tämä voi olla Jumalan valtakunta, ei Jeesus voi vielä olla kuningas se on niin kuin me sanottaisiin, että koska verkko on eksy roskakalaa, levää ja tyhjiä simpukan kuoria, niin se on verkon vika. Eikä ne ahvenekaan siellä ole mitään oikeita, eikä me saatu yhtään saalista. Jumalan valtakunta on progressiivinen. Danielin kirjassa sen toisessa luvussa on kuvattuna suurten muinaisten sivilisaatioiden jatkumo suurena kuvapatsana kuningas Nebukadnessarin unessa. Kuvan pää oli parasta kultaa, sen rinta ja käsivarret hopeata, sen vatsa ja lanteet vaskea. Sen säädet olivat rautaa, sen jalat osaksi rautaa, osaksi savea sinun sitä katsellessasi irtautui kivilohkare, ei ihmiskäden voimasta, ja iski kuvapatsasta jalkoihin, jotka olivat rautaa ja savea, ja murskasi sinne. Silloin musertui yhdellä haavaa rauta, savi, vaski, ja kulta, ja niiden kävi kuin akanain kesäisillä puimatantereilla tuuliveine, eikä niistä löydetty jälkeäkään. Mutta kivestä, joka oli kuvapatsan murskanut, tuli suuri vuori, ja se täytti koko maan. Tässä Jumalan valtakunta on kivi. Sekin kasvaa, se muuttuu vuoreksi. Jeesus kutsuu itseään kiveksi, jonka rakentajat hylkäsivät, ja varoittaa, että häneen voi kompastua ja loukata itsensä. Ja tämä kivi tulee niin kuin meteoriitti ja murskaa muinaiset suuret sivilisaatiot. Se kivi tulee maan päälle, ja maan päälle se pikkuhiljaa kasvaa vuoreksi, joka täyttää koko maan. No eihän se minä valmiina vuorena taivaasta maan päälle tulee. Ei, vaan se lähtee pienestä. Se kasvaa pikkuhiljaa ja pikkuhiljaa yksi toisensa jälkeen sanansa miekalla Jeesus voittaa kaikki vihollisensa. Jo tämän artikkelisarjan ekassa osassa esiteltiin tämä ajatus, että täällä maan päällä on vallassa ihmishallitsijat ja että se ei ole Jumalan tahto. Mm. Mutta me kristityt ei ajatella niin, vaan me uskotaan, että Jumala on asettanut maailmaan kolme instituutiota, perheen, seurakunnan ja esivallan, joiden kautta hän hallitsee ihmiskuntaa ja rajoittaa ihmisten pahuutta. Nämä on kaikki ihmishallintoa. Jumalan asettamia. Esivalta on Jumalan asettama. Sillä on tehtävä ja rajat, jotka Jumalan sana sanelee, ja se on Jumalan palvelija, kuten Paavali kirjoittaa Roomalaiskirjan 13. luvussa. Jokainen olkoon alamainen sille esivallalle, jonka vallan alla hän on. Sillä ei ole esivaltaa muutoin kuin Jumalalta. Ne, jotka ovat, ovat Jumalan asettamat. Sen tähden, joka asettuu esivaltaa vastaan, se nousee Jumalan säätämystä vastaan, mutta jotka nousevat vastaan, tuottavat itselleen tuomion. Sillä hallitusmiehet eivät ole niiden pelkona, jotka tekevät hyvää, vaan niiden, jotka tekevät pahaa. Jos siis tahdot olla esivaltaa pelkäämättä, niin tee sitä, mikä hyvää on, ja sinä saat siitä kiitoksen, sillä se on Jumalan palvelija sinulle hyväksi. Mutta jos pahaa teet, niin pelkää, sillä se ei miekkaa turhaan kanna, koska se on Jumalan palvelija kosta ja sen rankaisemiseksi, joka pahaa tekee. Siksi tulee olla alamainen, ei ainoastaan rangaistuksen tähden, vaan myös oman tunnon tähden. Sen tähden te verojakin maksatte, sillä he ovat Jumalan palvelusmiehiä ahkeroiden virassansa juuri sitä varten. Eli Jumalan valtakunta on ollut täällä jo sen 2000 vuotta ja edelleen on ihmishallitsijoita tuleeko nyt joskus sellainen aika sitten, että Jeesus istuu valtaistumella jossakin, vaikka nyt siellä Jerusalemissa ja ei ole mitään valtahierarkiaa enää, eli hän ei ole delegoinut hallintoa alemmille tasoille ja kaikki vaan automaattisesti toimii oikein. En tiedä. Mä en yksinkertaisesti tiedä, mitä ylösnousemuksen jälkeen tapahtuu. Mutta sen mä tiedän, että toistaiseksi ihmiskunta tarvitsee erilaisia hallintorakenteita, koska ei tästä muuten tule mitään tuloksena olisi kaos. Ja jos nyt palataan vielä hetkeksi takaisin siihen, miten kristinusko on vaikuttanut siihen, miten meidän yhteiskunnassa on esivalta järjestetty, niin esimerkiksi ajatus siitä, että valta ei ole sidoksissa henkilöön, vaan virkaan, ja että henkilö menettää vallan, jos sen potkii pois virastaan, niin se on kristinuskon vaikutusta. Eikö se olekin kivempi asia kuin lain yläpuolella oleva autokraattinen despotti? No on. No eihän me sitä tietenkään niin hyvin tehdä, kuin miten se voisi tehdä, ja hyvänkin systeemi korruptoituneet syntiset korruptoi. Kuten Kalvin on sanonut, niin kun Jumala haluaa tuomita kansakunnan, hän antaa sille pahat johtajat. Mutta yhtä kaikki esivalta on Jumalan asettama ja se on osa hänen suunnitelmaansa. Mitä Jumalan valtakunta tekee lähitulevaisuudessa? Hävittää väärät uskonnot. Uskonnot, jotka ovat opettaneet valheita Jumalasta ja tehneet ihmisten elämästä vaikeaa, poistetaan. Raamatussa väärää uskontoa kuvaillaan prostituoiduksi ja sen tuho tulee olemaan monille järkytys. Tuo prostituoitu suuri Babylon oli muuten Jerusalem ja Jeesus teki siitä lopun. Se kivitettiin kuoliaaksi. Ja Jeesuksella on myös muita vihollisia. Kivitys, se on Mooseksen lain mukainen tuomio avion rikkoja vaimolle. Roomalaiset pommitti Jerusalemia isoilla kivillä, käytti katapultteja. Se on syy sille, miksi lain ankarin tuomio oli kivitys ja näin symbolisesti lain vaatimus täyttyi niissä, jotka hylkäs messiaansa aviomiehensä. Kivitys oli rangaistus ainakin murhasta, epäjumalan noituudesta, jumalan pilkasta ja haureudesta. Ja näihin kaikki Israel oli syyllinen, eikä Jumala jättänyt rankaisematta. Ja tämä kohtalo on ennustettu jo viidennen Mooseksen kirjan 31. luvussa, jossa Mooses sanoo, sillä minä tiedän, että te minun kuoltuani vaellatte kelvottomasti ja poikkeatte siltä tieltä, jota minä käskin teidän vaeltaa. Sen tähden on onnettomuus kohtaava teitä aikojen lopulla, kun te teette sitä, mikä on pahaa Herran silmissä ja vihoitatte hänet kättänsä teoilla. Mutta hävittääkö jos silti väärät uskonnot? Toki samoin kuin kaikki muukin väärät ideologiat ja filosofiat. Ja se tapahtuu pikkuhiljaa, mutta silti kaiken aikaa. Ja sen välikappaleena olemme me. Nimittäin me hajotamme maahan järjet päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Toinen korintalaiskirja 10 ja 5. Ottaa vallan pois ihmishallitsijoilta. Jumalan valtakunta tekee lopun kaikista ihmisten hallintojärjestelmistä. Tuo teksti, johon tuossa viitataan, kuuluu näin. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, että hän sillä löisi kansoja. Ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla ja hän polkee kaikki valtiaan Jumalan vihan kiivauden viinikuurnan. Ja hänellä on vaipassa kupeellaan kirjoitettuna nimi kuningasten kuningas ja herrain herra. Ja minä näin enkelin seisovan auringossa ja hän huusi suurella äänellä sanoen kaikille keskitaivaan lentäville linnuille, Tulkaa, kokoontukaa Jumalan suurelle aterialle syömään kuningasten lihaa ja sotapäällikköjen lihaa ja väkevien lihaa ja hevosten sekä niiden selässä istuvien lihaa ja kaikkien vapaiden ja orjien lihaa sekä pienten että suurten. Tämä teksti ei tue tuota esitettyä ajatusta. Verrataan taas raamattua raamattuun. Salmi 2, mainitaan rautainen valtikka. Ano minulta, niin minä annan pakana kansat sinun perinnöksesi ja maan ääret sinun omiksesi. Rautaisella valtikalla sinä heidät muserrat, niin kuin saviastian sinä särjet heidät. Tulkaa siis järkiin ne kuninkaat, maan tuomarit, ottakaa nuhteesta vaari. Palvelkaa Herraa pelvolla ja iloitkaa vavistuksella. Antakaa suuta pojalle, ettei hän vihastuisi, että te hukkuisi tiellä, sillä hänen vihansa syttyy äkisti. Autoat ovat kaikki, jotka hänen turvaavat. Siellä on mainittu kuninkaat ja tuomarit. Nämä on ihmisten hallintomiehiä. No eihän siellä sanota, että vaviskaa kuninkaat ja tuomarit, sillä hän on tekevä teistä lopun. Eihän. Ei, vaan siellä käsketään maallisia hallitsijoita tunnustamaan, että Jeesus on Herra ja kuningas heidän yläpuolellaan sekä palvelemaan ja tottelemaan häntä. Ja siellä on tuota aikasana, siis, siitä syystä, että että hänelle on annettu pakanakansat perinnöksiä. ja siitä syystä, että hänellä on se rautavaltikka. Siitä syystä tulkaa järkiin kaikki maalliset hallitukset ja vallat. Teiltä odotetaan jumalisuutta teidän tehtävien hoidossa. Te olette tilivelvollisia Jeesukselle. Jos te ette tottele häntä, hän suuttuu ja hän kostaa teille. Poistaa pahat ihmiset. Mitä tapahtuu niille, jotka ovat päättäneet toimia väärin ja kieltäytyvät tottelemasta Jumalaa? Raamattu vastaa, pahat häviitetään maan päältä. Toki tulee olemaan ylösnousemuksen päivä, jolloin kaikki ihmiset tuomitaan, mutta jos nyt puhutaan siitä, mitä tapahtuu Jumalan valtakunnan tulemisen myötä, niin ei. Jeesus ei poista pahoja ihmisiä. Jumalan valtakuntahan on niin kuin nuotta, Sinne kertyy myös kelvottomia kaloja. Jumalan valtakunta on niin kuin pelto, johon vihamies kylvi lustetta. Jumalan valtakunnassa on ihmisiä, jotka ei kuulu sinne ja jotka ei todellisuudessa ole osa sitä, eikä saa sitä myöskään periä. Siitä ei pidä hätääntyä, se pitää vain hyväksyä. Se nyt vaan on niin, ja Jumalalla on siinä suunnitelma. Poistaa saatanan ja demonit. Saatanen ja demonien ei enää anneta eksyttää kansoja. Tämä onkin sitten vähän kinkkisempi juttu. Muistellaan taas, mitä Jeesus sanoo. Silloin tuotiin hänen tykönsä riivattu mies, joka oli sokea ja mykkä, ja hän paransi hänet niin, että mykkä puhui ja näki. Ja kaikki kansa hämmästyi ja sanoi, eiköhän tämä ole Daavidin poika. Mutta kun fariseukset sen kuulivat, sanoivat he, tämä ei aja riivajia ulos kenenkään muun kuin Pelsepupin riivajien päämiehen voimalla mutta hän tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi heille, jokainen valtakunta, joka riitaantuu itsensä kanssa, joutuu autioksi, eikä mikään kaupunki tai talo, joka riitautuu itsensä kanssa, pysy pystyssä. Jos nyt saatana ajaa ulos saatanan, niin hän on riitautunut itsensä kanssa. Kuinka siis hänen valtakuntansa pysyy pystyssä? Ja jos minä Beelzebulin voimalla ajan ulos riivajia, kenenkä voimalla sitten teidän lapsenne ajavat niitä ulos? Niinpä he tulevat olemaan teidän tuomarinne, mutta jos minä Jumalan hengen voimalla ajan ulos riivajia, niin on Jumalan valtakunta tullut teidän tykön. Taikka kuinka voi kukaan tunkeutua väkevän taloon ja ryöstää hänen tavaroitansa, ellei hän ensin sido sitä väkevää. Vasta sitten hän ryöstää tyhjäksi hänen talonsa. Matteus 12, ja 29 oli tuo kohta. Tuo väkevä, vahva mies, josta Jeesus puhuu, on saatana. Ja Jeesus on tässä se, joka tunkeutuu saatanan taloon, sitoo hänet ja ryöstää hänen talonsa tyhjäksi. Joten aivan oikein Jumalan valtakuntaan liittyy se, että saatana sidotaan. Joten kysymys, ajoko Jeesus riivajat ulos Pelsepulin voimalla? No, no, ei tietenkään, vaan, vaan Jumalan hengen voimalla, vastaat sä. No silloin, Jeesus sanoo, Jumalan valtakunta on tullut. Se oli silloin 2000 vuotta sitten niin. Joten milloin tämä saatanan sitominen tapahtui? 2000 vuotta sitten. Mutta, mutta, kun uutisia lukee ja katsoo ikkunasta ulos, niin eipä siltä näytä, että, että saatana on sidottu. Näyttää mellasta vaan aika vapaana. Ja toisaalta, kun katsoo ulos ikkunasta ja lukee niitä uutisia, niin tullaan myös siihen johtopäätökseen, mihin Jehovan todistaa, että myös monet muut kristityt on tullut, että ei se Jumalan valtakunta ole vielä täällä. Ja tässä kohtaa sun pitää kysyä itseltäsi, että kumpi määrää todellisuuden? Sun tekemässä havainnot siitä vai se mitä Raamattu sanoo siitä? Jeesus sanoo fariseuksille, että Jumalan valtakunta on tullut teidän tykönne. Jeesus sanoi, että tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. Ja paralleelit sen välillä, mitä Jeesus sanoi Öljymäellä ja sen välillä, mitä hän sanoi ilmestyskirjassa, ne osoittaa minusta melko vastaan sanomattomasti, että hän puhuu samoista asioista, ja ne asiat, joista hän puhuu, sijoittuu historia-aikajan alle ekalle vuossalalle. No ihmiset ei halua totella Jeesusta. Silti Jeesus hallitsee kansoja rautaisella valtikalla. Ihmiset uskoo mieluummin kaikenlaisia saatana valheita, kun Jumalan totuutta. Silti saatana on sidottu. Miten niin voi olla? Mä en tiedä. Mä en osaa selittää. Ehkä tulevaisuudessa mä osaan selittää sen paremmin ja tyhjentävämmin. Mutta toistaiseksi mä omalla kohdalla tyydyn siihen, että asia on niin, koska raamattu sanoo, että se on niin. Ja pulinat pois. Ehkä yksi tapa, jolla mä voisin yrittää muotoilla tätä asiaa, olisi tämä. Jos sä olet Jeesuksen oma, niin susta on maksettu hinta, eikö ookin. Ja se hinta on maksettu Jumalalle, koska sun syntis on Jumalaa vastaan. Sä olet syntivelassa Jumalalle. Mutta Jeesus on maksanut sen velan ristin puulla. Ja siitä syystä Jumalalla ei ole enää mitään vaatimuksia sua kohtaan, siis siltä osin, mitä tulee sun syntehis häntä vastaan ja sun velvollisuuteesi hyvittää ne hänelle. Tämä on transaktio, tämä on vaihtokauppa, on velka, se suoritetaan, sitten ollaan sujutu. Mutta sitten on toinen paradigma, jossa osapuolina on Jeesus ja saatana. Eikä siinä ole kyseessä kahden sopiaosapuolinen välinen transaktio, vaan ryöstö. Jeesus ryöstää väkivalloin saatanalta jotakin. Ja mitä hän ryöstää? Ihmisiä, eikö niin? Sut on vapautettu synnin ja saatanan orjuudesta ryöstämällä. Ja sen demonstraationa, että hänellä on valta ryöstää että hän on väkevää miestä väkevämpi. Jeesus ajo ulos rivan ja, ja ryösti niiden vallassa olevia ihmisiä itselleen. Ja minkä signaali tämä on? Sen, että Jumalan valtakunta on tullut teidän tykönne. Kyse on perspektiivistä tai oikeastaan sen puutteesta. Me ollaan erehtyväisiä ihmisiä ja meidän hengellinen näkökykymme on erittäin reaalinen. Joten miten me voidaan väittää meidän puutteellisen havainnointikykymme nojalla, että realiteetti on näin, kun raamattu erehtymättömänä väittää, että se on noin? Mitä tämä kaikki merkitsee niille, jotka ovat Jumalan valtakunnan puolella? Mitä Jumalan valtakunta tulee tekemään ihmiskunnan hyväksi? Jeesus, taivaassa hallitseva kuningas, pystyy saamaan aikaan paljon enemmän kuin kukaan ihmishallitsija koskaan pystyisi. Hänellä on apunaan 144 000 hallitsijaa, jotka on valittu ihmisistä. No, tääpas on hassua. Jeesukseen hän piti tehdä loppu ihmishallitsijoista. Jehovan todistajalla oli joskus oppi siitä, että vain 144 000 ihmistä pelastuu. Jehovan todistajat on kovia modifioimaan oppejaan sitä mukaan, kun ne ei enää toimi. Mielenkiintoista on se, että tuossa on proof teksteinä ilmestyskirja 59, ja 9 ja 14. Ja siellä ilmestyskirjan 14. luvussa puhutaan niistä 144 000, mutta se ei ole ensimmäinen paikka, vaan se määritellään luvussa 7. Ja minä näin erään muun enkelin kohoavan auringon noususta ja hänellä oli elävän Jumalan sinetti ja hän huusi suurella äänellä niille neljälle enkelille, joille oli annettu valta vahingoittaa maata ja merta ja sanoi, Älkää vahingoittako maata, älkääkä merta, älkää myöskään puita ennen kuin me olemme painaneet sinetin Jumalamme palvelijain otsaan. Ja minä kuulin sinetillä merkittyjen luvun 144 000 merkittyä kaikista Israelin lasten sukukunnista. Ja huomatkaa yhtymä kohta lukuun 13, jossa sanotaan, että voi maata ja merta, sillä perkele on astunut alas. Sitten vähän skipidi skip. Sitten mä hyppään vähän yli. Tämän jälkeen minä näin ja katso oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea kaikista kansanhemmoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä. Ja ne seisovat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä puettuina pitkin valkeisiin vaatteisiin. Ja heillä oli palmut käsissään ja he huusivat suurella äänellä sanoen, pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu ja karitsalta. Ja kaikki enkelit seisovat piirissä valtaistuimen ja vanhinta ja neljän olennon ympärillä ja lankesivat kasvoilleen valtaistuimen eteen. Ja kumarrattain rukoilivat Jumalaa sanoen, aamen ylistys ja kirkkaus ja viisaus ja kiitos ja kunnia ja voima ja väkevyys meidän Jumalallamme. Aina ja iankaikkisesti Aamen. Ja yksi vanhimmista puhui minulle ja sanoi, keitä ovat nämä pitkiin valkeihin vaatteisiin puhetut ja mistä he ovat tulleet. Ja minä sanoin hänelle, Herrani, sinä tiedät sen. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka siitä suuresta ahdistusta tulevat ja he ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä päivät ja yöt hänen temppelissään. Ja hän, joka valtaistuimella istuu, on levittävä teltamäänsä heidän ylitsensä. Ei heidän enää tule nälkä, eikä enää jano, eikä aurinko ole sattuva heihin, eikä mikään helle. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, on kaitseva heitä ja johdattava heitä elämän vetten lähteille. Eli nämä 144 000 sinetillä merkittyä symboloivat Israelin uskollisten jäämistöä, sitä samaa, joka pakeni sinne pellaan. He yhdessä tämän valtavan joukon kanssa on pelastuneet siitä suuresta ahdistuksesta. Muistakaa taas, mitä Jeesus sanoo, sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti, eikä milloinkaan tule. Ja milloin se ahdistus on? Aivan oikein. Totisesti minä sanon teille, että tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. Tulevaisuudessa Jeesus pitää huolen siitä, että Jumalan tahto tapahtuu maan päällä. Mitä Jumalan valtakunta tulee tekemään maan päällä elävien ihmisten hyväksi? Tämä kuulostaa ihan joltakin kosmiselta sote-uudistukselta. Kestää yhtä kauan toteuttaa ja yhtä suuretta lupausta. Poistaa sairauden ja kuoleman. Saa aikaan todellisen rauhan ja turvallisuuden. Antaa kaikille merkityksellistä työtä. Ratkaisee ympäristöongelmat. Opettaa, mitä ihmisten täytyy tehdä elääkseen ikuisesti. Nyt meillä on ongelma, koska jos nyt on todella niin, että Jumalan valtakunta tuo tullessaan täydellisen rauhan, sopuisoinnin ja utopian maan päälle, niin kyllähän sen nyt ymmärtää, että vedetään se johtopäätös, että selvä Jumalan valtakunta ei ole vielä täällä. Mä sairastun. Tuolla sorita. Ilmastonmuutos on todellinen pandemia ja kaikki. Ihmisiä kuolee miljoonittain. Oi, voi, Oi, kun tulisi pian se Jumalan valtakunta, joka korjaisi kaiken tämän, kun se ei ole vielä täällä. Mä katsoin ikkunasta ulos, enkä mä nähnyt yhtään leijonaa ja karitsaa viedäkään köllöttelemässä. Mä ottaa kyytä käteen, mutta osoittautui, että ei se kannata. Ei se kannata. Joko se on niin, että on tulkittu väärin sitä, mitä Raamattu sanoo siitä, että milloin se valtakunta tulee, tai sitten on tulkittu väärin niitä kohtia, joista meillä on syntynyt nämä mielikuvat siitä, millainen se valtakunta on. Ja mä väitän, että tilanne on jälkimmäinen. Raamattua pitää aina tulkita siten, että helppotajuiset kohdat palasee vaikeatajuisia. Muuten käy siten, että vaikeatajuiset kohdat vääristää helppotajuisia. Pitää ottaa huomioon kirjallisuuslaji, Mä väitän, että ne tekstit, jotka kertoo valtakunnan manifestaation ajankohdasta, on niitä helppoja kohtia. Jos minä Jumalan hengen avulla ajan riivan ja ulos, se tarkoittaa, että Jumalan valtakunta on tullut teidän tygönne. Mitä vaikeasti ymmärrettävää tuossa on? Samoin Uudessa testamentissa on Vanhan testamenttiin verrattuna huomattavasti helpottajusemmin selitetty, millainen se Jumalan valtakunta on. Jumalan valtakunta ei tule silmin nähtävällä tavalla, vaan se on sisäisesti teissä mitä vaikeasti tajuttavaa tuossa on. Mutta se, miksi tuo ei kelpaa ihmisille, johtuu siitä, että he ottaa vanhasta testamentista profeetallista runoutta ja vaikeasti tulkittavia symbolisia tekstejä, joiden merkityksestä kiistellään ja tekee niistä hallitsevia. Ja se on väärin. Se on fariseusten hermeneotiikkaa. Fariseukset usko niiden samojen tekstien perusteella, että Messias tulee ja potkii romalaiset pois ja palauttaa Davidin valtakunnan loiston. Ja sitten he olivat pettyneitä, vaikka ne samat kirjoitukset kertovat kärsivästä palvelijasta, runnellusta miehestä, sairauksen tuttavasta halveksitusta ja Jumalan lyömästä, joka kantaa rangaistuksen, että meillä voisi olla rauha Jumalan kanssa. Ja meillä on uudessa testamentissa helposti ymmärrettävä didaktiikkaa, jonka tarkoitus on opettaa Jumalan valtakunnasta. Ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista, vaan vanhuskautta rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Vanhurskautta, joka on Kristuksen eletyllä elämällä ansaitsemaa vanhuskautta, jonka hän lahjoittaa jokaiselle, joka nöyrtyy pyytämään sitä häneltä, nöyrtyy hänen edessään tunnustamaan, ettei hänen oma vanhuskautensa riitä. Rauhaa, jonka perustana on kärsitty rangaistus, joka poistaa vihollisuuden ihmisen ja Jumalan välillä. Iloa, joka on näiden kahden seurausta. Mikä tässä nyt on vaikea selostaa? Ongelma on myös se, että nämä on kaikki taas pelkkiä irtojakeita, joita mikään konteksti ei hallitse. Erityismaininta tällä viimeiselle kohdalle. Että Jumalan valtakunta opettaa, mitä ihmisten täytyy tehdä elääkseen ikuisesti. Tämä on luultavasti huonosti muotoiltu lause, jota ei vaan ole ajateltu riittävän pitkälle. Mutta tästä saa se mielikuva, että vasta sitten, kun tulee se Jehovan valtakunta, niin vasta sitten ihmiskunta saa tietää, mitä pitää tehdä, että voi ansaita ihan kaikki se elämä. Eli nyt se on vielä mysteeri, kukaan ei tiedä, mitä pitää tehdä. Siinä olisikin surkein mahdollinen versio tekojen vanhuskaudesta. Sä et edes tiedä, mitä pitää tehdä. On pakko myös piikitellä tota merkityksellinen työ kohtaan. Eli kaikki tehty työ tähän mennessä on ilmeisesti sitten merkityksetöntä. Onneksi olkoon raskaan työn raata. Se on kaikki turhaa, ja jos ei hovan valtakunta Antaa vielä ottaa ittensä, niin se tulee olemaan turhaa vielä kauan. Ja lisäksi, jos sun eskatologiassa on sellainen, että Jumala polttaa tulella kaiken, niin kaikki tähän mennessä tekemässä on merkityksetöntä muutenkin. Jumala toivoo, että mahdollisimman monet pääsisivät nauttimaan tällaisesta tulevaisuudesta. Että sellaista se Jehova toivoo. Uudinpä päättää, toivoo siellä pilmerikonella istuessa ihmiset pääsis nauttimaan, kun hän niin kovasti yrittää. Hän on tehnyt kaikkensa. Voi kyynä, no mistä se on kiinni? Mikä aiheuttaa sen, että Jehovan valtakunnasta osalliseksi pääsevien lukumäärän maksimointi ei ole Jehova omissa käsissä? Seuraavassa artikkelissa käsitellen sitä, mitä voit tehdä nyt, päästäksesi näkemään näiden lupausten toteutumisen. Niin, mitä sinä voit tehdä? Siitä se on kiinni. Ihmisestä. Tämä on ihmiskeskeinen systeemi. Ihan samanlainen kuin se ihmiskeskeinen systeemi, jossa Jumala on jo tehnyt kaiken, mutta ei voi pelastaa ketään, jos ihminen ei itse halua. Ihmissaavutusten uskonto elää ja voi hyvin. Kiitos Herralle, etten ole Jehovan ja Kiittelee evankelinen kristitty. Kyllä niillä on outoja oppoja. niillä Jehovan todistajilla hän päivittelee. Mutta ei se sun systeemissä paljon parempi ole, valitettavasti. Mietipä. Onko sun systeemissä Jumala kaikki valtiossa peljättävä, jolla on suunnitelma? Onko sun systeemissä Jeesus kuningas, jolla on jota kaikkien, ylhästä ja alhasta, tulee totella? Vai onko Jumala juoksupoika, siunausautomaatti, hengellinen sosiaali- ja terveysministeriö, jonka huomion keskipisteenä olet sinä ja sun hyvinvointisi? ensi kertaa. Polskis!